Moikka, te olette toivonut ihan super paljon kakkososaa tuohon videoon, jossa 11-vuotias päätti päivän, eli Sabbe. Ja tänään mä kuvaan siitä kakkososan, paitsi että Sabina ehti täyttää nyt 12 tässä välissä jo, eli 12-vuotias päättää tänään päivän. Mä kysyin Sabinalta, että missä haluaa kuvata tämän videon, että Hangossa tai täällä Helsingissä, niin hän toivoi Helsinkiä. Ja me ollaan nyt matkalla juna-asemalle hakemaan Sabbe, niin katsotaan mitä päivä tuo tullessa ja mitä kaikkea se keksii mulle hajukaan, mitä sen mielessä on ja mitä se haluaa, joka on kanssa ihan kiva itselle päästä näkemään ja tekemään. Niin joo, olettekaa peukut pystyyn ja let's go! Miten meni junamatka? Aika tylsää. Ekaa kertaa yksin junassa. Sabina yrittää täällä kovasti miettiä, minne se haluaa syömään. Viime videossa se haluaa sushille ja nyt sä ajattelet, että ei samaa, niin mikä nyt olisi semmonen, mitä haluat syödä? Joo, en mä tiedä. Ruokaa. Niin, mutta mitä ruokaa? Vaikka Heseen. Hesee? Joo. Sabina sanoi äsken, että se on hirveän vaikea päättää, kun Hangossa ei ole mitään, että hän ei tiedä mitä valinnanvaroja on, mutta kyllä löytyy takoja ja löytyy intialaista ja nepalilaista ja löytyy vietnamilaista ja ihan mitä vaan kuule, mitä haluat. Haluatko vähän hullutella? Mennäänkö syömään sammakoita? Hyvii! Vaikka Hesee. No niin, Sabbe on kattonut nyt oman tilauksensa ja jotta Markukselle ei tule ruokakateus, kun me ollaan menossa kotiin, niin pakko soittaa sillekin ja kysyä, että haluatko se jotain. Haluatko sä jotain Hesburgerista? Me käydään nyt drivingissä. Me just söi. Okei, eli et tarvii mitään. Ei tarvii. Kiitti, moi! No niin, tässä näkyy Sabinan valinnat nytten. Jos itse olisin saanut päättää, niin en olisi kyllä ottanut tuplajuustohampurin. Mä olisin ottanut isomman hampurilaisen, niin onko se nyt mega hampuri, mitä löytyy? Kuka on kerjuilla? Kuka on kerjuilla? Sabina päätti ottaa päikkerit. Sä oot helppo tyyppi miellyttää. Mm. Mä kysyin Sabbelta, että nukuuko sä useinkin päikkereitä, niin sanoit, että joo, että joka päivä koulun jälkeen melkein 2 tuntia, että koulu on niin rankkaa. No ei varmana oo. No onhan. No ei, kommentoikaa tuohon alas, että onko koulu niin rankkaa, että pitää ottaa päikkereitä joka päivä. Mikäs siinä? Me meikataan Sabben kanssa, näytäpäs. Joo. Katso, sullahan löytyy kuule kaikki. Onpas kiva tää. Mikä tää, onks tää ripsiväri? Joo. Ihanan kimalteleva. No niin, nyt me ollaan otettu kauneusunet, ehostettu meidän kasvot ja Sabina haluaa siis Linnanmäelle tänään. Joo. Mä ihmettelenkin, kun mä kysyin Sabinalta, että haluatko se, että me kuvataan tätä video Hangossa tai Helsingissä, niin ihmekkä, että sä halusit Helsingin, koska ei Hangossa ole tyyli kuin Keinu ja hiekkalaatikko, jos haluaa vähän hullutella. Siellä on valokarnevaalit ja Sabina haluaa sinne. Ne on tänään 12 saakka auki ja lähdetään katsomaan. Siellä voi olla vähän kylmä. Mä en tiedä siis, miten mä pärjään mun jalan kanssa. Mä voin laittaa kuvan tähän, mutta mä loukkasin tän joku 10 päivää sitten, että näyttää edelleen tältä. Niin mä niin hurjia laitteihin, se ei kyllä sitten pääse. Okei, no munka. Meidän kuljetus on pihassa ja nyt me lähdetään. Hirveän niin parempaa aikataulua voin valita, nimittäin siellä. Moi! Siellä alkaa satamaan kuule kohta vettä. Ei oikeesti. No kyllähän sä sen tiesit, mutta kyllä kiinnostaa mennä huvittelemaan paljon enemmän. Muistatko sä mitään siitä, kun sä olit 6-vuotiaana Lintsillä? En mitään. Muistatko sä, miltä se niinku näyttää? Aika jännä. Mä muistan kaiken siitä lähtien, kun mä otin 2. Niinku ihan täydellisesti. Nyt me olemme Linnanmäellä. Sabina on vähän jo jännittää, se sanoi tuossa äsken, että mä en mene tohon, mutta totuushan on se, että niin sinä menet joka ikiseen paikkaan. En kingiin. Entäs mä tuun sun mukaan, meneekö sitten? Joo. No ei mennä. Ensimmäinen laite, johon Sabbe menee, on kirnu. Apua. Ei oo apua, hyvin se menee. Siitä vaan sisään. Mistä? Tästä? Juu, moi moi. Moikka. Jei! Sikana vahaa. Minnäs mennään sitten? En mä tiedä. Kävelläänkö tonne ylöspäin? Ai sattuu. Sabina haluaa mut tonne Keinuun. Siis siinä ei oo mitään pahaa, mut siinä tulee semmonen yrjottava olo. Oikeesti, I hate it. Mä en voi sietää näitä Keinuja. Näistä tulee niin paha olo. Tuun nyt ja tuun nyt. Mitäs sit kun mä alan oksentamaan? Et ainakaan oksennut mun päälle. No niin. Apua, sos. Yeah. Ei tää siis niinku pelottavaa, jos te sitä mietit. Pidä kunnolla kiinni sitten, höpönässu. No. Ollaan kuulkaa se, siellähän menee jo selvitty. Täällä on sairaan nätin näköistä. Olen tulossa. Sabina sanoi, että se haluaa ton linnunradan jälkeen bouban. Ja mä kysyin, mikä se on, ja se sanoi, että mä oon boomer. Mitä on bouba?
eikö se oikeasti tiedä? Se on niinku... Kommentoikaa te, mikä on boba? Se on niinku tommosia pienellä palleroita siellä niinku joku juomassa sisällä. Joo, on. Onks boba semmonen siis... Aha, onks semmonen jäähille juoma? Anna kun mä googlaan sulle. Boba! Tämmönen, ei mitään hajua. Sabinalla on ihan kakat housussa täällä. Minä sä oot tiennyt mut? Eiku linnunrata on oikeesti nössöistä nössö on laite. Kommentoikaa, että samaa mieltä. Tässä laittaisi ei niinku mitään pelattavaa. Noin kiljo just ihan tosi kovaa. Mutta ne on nössö. No niin. Ai ai ai, tätä jalkaa. Ai. Oho. Tuohon käteen! Hyvä Sappe! Sabina haluaa jonkun tällaisen överipirtolan, on pakko kyllä sanoa, että on kyllä hintaa. Mikäs näistä kolmesta olisi semmonen sun tuplasuklaa vai? Eli tässä löytyy nyt tää Sabinan haluama boba, mikä tää oli, tän nimi on siis bubble suomeksi sanottuna. Ja otetaan tollanen vähän myöhemmin. Sappen tuplasuklaa piirtelö ja mä otin itselleni tällaisen jonkun överi donitsin ja kahvin. Seuraavaksi makutesti. Mikä oli MP? Good. Onks hyvä? Mm. Okay, tää on huono iso kohd. Tää ei tuu pois. Mm. Mitä on? Mä maistan tätä kans. Et onko 10 euroa arvona? Ei ole. Sabina sanoi, että se ei mennä usko, että on meidän, kun tämä näyttää ihan eri kuvassa kuin eriltä tässä kuin kuvassa. No se ei ole tyhmä aika maksaa, vaikka pyytää. Ei kun toisinpäin. Seuraavaksi Sabina haluaa lähteä kokeilemaan noita pelilaitteita meikäläisen lompakolla. Että miten, onko sulla muuten hyvä peli, Onni? Ei yhtään. Eikö? Ei, mä en melkein yleensä yhtään. Etkö? Siis missään niinku? No sitä sun kannattaisi tulla sun tätis, koska sun tätillä on kyllä sellainen peli, Onni, että ei kuule mitään rajaa. Jos kaikki on kattonut sen videon, jossa mä pelasin joka ikistä peliä, niin poikin kuule paljon mitään. Hienoja juttuja. Let's go! Mikäs sun lempärinumero, Sabbe, on? Seitsemän. Seiska. Yksi numero on 5 euroa. NYT ja nyt sieltä sitten ja ei muuta kuin jännitetään yhdessä, että miten meillä oikein käy. Vapiseeko jalat? Sieltä meillä pyörä vielä hakee voittonumeroa, mutta ei. Kävi niin, että numero oli 11. Lähdetään menee. Niin ei valitettavasti. Sappe, nyt me mennään niin rajuun laitteeseen, että jäskö sun kirjoittaa nimi tohon muistoksi, jos vaikka käy jotain. Mitä sulla on, nimeä vai? Kynä. Sori, mutta mikä ihme juttu tää on? Lopeta! Mun jalat on ihan poikki jo. Tää vaan jaksaa ja jaksaa ja jaksaa. Kuinka monta tuntia, Sappe, sä vielä haluat olla täällä? Monta. Ai! Ai! Tää on testipenkki. Onks se nyt? Joo! Huomaatteko tästä ton jalan koko ero? Se vaan pursuu tai pursuu ehkä. No kyllä, itse asiassa siinä on ihan jäätävä patti. Mutta Sabbe halusi tulla nyt tällaiseen maisemun junaan. Täällä nyt sitten ollaan ja istuskellaan ja nautitaan. Jep. Pidä kiinni, nyt on kovaa kyytiä tiedossa. No ei oo. Mä kysyin Sabinalta äsken, että mitä sä haluat syödä. Niin arvaatteko, mitä se vastasi? Vampurilaista niinku uudestaan, niinku, että nyt pitäis niinku vähän niinku kekseleisyyttä tähän hommaan. Mä haluatko hamppari? Yes. Hamburger girl over here. Tässä täs on Linsin burgeri. Tässä. No niin. Linsin burgeri. Eli sinne sä haluat sit vai? Yes. Exactly. Täällä ollaan kuule oltu nyt niin monta tuntia. Tää menee vasta 12 kiinni. Siis että... niin...
Mitä täällä on? Sitten kato tuota, toi on ihan nässä. Ai tää? Niin. Mun muistaakseni äskossa vähän kiljotit siellä sisällä. Okei, mä lopetan. Pika! Noin. Tästähän se mun jalka vasta... Please. Joka ikinen katsoja laittoi ruudun kiinni. Mä en näe mitään! Ai! No, ainakin. Saisinhan tuhukista päähän. Oho, olipa paskamainen nauru. Voi helvetti tällä jalalla. Miten tässä nyt pitäisi mennä näin? Joo. Otetaan vaan, mä otan äkkiä heistä kuvan. Me mennään Sabbenkaan tuohon mustekalaa. Toi on yksi mun lempparilaite täällä, vaikka siitäkin tulee vähän huono olo. Sabina vaan mehustelee täällä näin. Kohta mä pääsen tuohon ihanaan upeeseen laitteeseen. Wow. Laita, missä mä käyn Sabinan kanssa. Se oikeesti kuus mun tärykalvot meni. Herra Jumala. Miten sä jaksat syödä näin paljon näitä? Mun nimi on Sabina. Ja sulle maistuu Oreo. Joo. Näköjään. Se on sun lemppari. Eli sellainen vai? No ei se saa nyt, niin mä... Ole hyvä. Minionsit on niin söpöjä. Sitten vaan siitä. Hyvä Sabbe. Siitä se tulee, se tulee, se tulee, se tulee, se tulee. Joo! Olemme kammokujassa. Oh my god! Hello! Mistä tulee, tulee jotain? Hyväksi, niin mitä sitä muuttamaan? Tässä on ranskalaiset, sitten täällä on nuggetit, paprikadippi ja sitten sieltä on tulossa vielä Kingin burger. Kato! Wow. Mä maistan sulta yhden ranen. Mä aina duplatippaan. Tippaan. Se on parasta. Syö ja mieti. Näyttäisikö hauskalta? Mietitkö jo seuraavaa laitetta? No. Mikäs se on? En tiedä. Siellä on joku lunch. Oliko kuiva pala? Siellä se nyt istuukin rahvin selässä ihan innossaan. Seuraavaksi me olemme menossa vuoristorataan. Tää paikkahan sulkeutuu siis kello 12 ja mun jalat on ihan puhki. Mites sä jaksit olla vielä? Joo. Mä arvasin sen. Varmaan ollaan täällä vielä monta tuntia, kunnes kiinni menee. Mikä oli MP vuoristoradasta? Ihan paras, mä haluan mennä uudestaan. Ja Sabina haluu nyt mennä uudestaan. Moi! Yhteiskuva. Juu. Niin, olin sanomassa, että nyt Sabina haluaa mennä uudestaan mustekalaan, joten on pakko vaina pitkää päivää. Juu. No niin, jatkuu taas. Mulla loppui siis akku, mulla oltu niin monta tuntia täällä, koska tää yksi ei luovuta. Niin ei riittänyt, kuulkaas akkukaa tälle reissulle. Kello on tällä hetkellä, se on kohti 10. Ja tota, niin, olin sanomassa teille, että nyt mennään uudestaan sitten sinne mustekalaan, koska mennään tän neidin ohjeiden mukaisesti. Jeps, oli niin kiva. Jepsu, sitten mennään tänne pelle-ihme-juttuun. Laite numero 532. Ulkona alkoi satamaan, mutta tultiin nyt sitten sillä välin pelaamaan. Eiku, olen halunnut tänne. Siirryttiin sisäpeleihin. Tää tulee paikkaa. Eikö se menee hyvin, sä osaat kyllä.
No niin, antaa palaa. Hieno kuva, hieno kuva. Sit lähtee. Katotaan, katotaan, miten Sappe pärjää ja sieltä tulee. Oho. Hyvä! Itse olen siis aivan loppu jo, mutta neidin ehdolla mennään. Olta auki vielä puolitoista tuntia, sitten kello on 12. Jos tuliko? Sit vielä Ylisopo Unicorni, niin sähän painoit aika siin sitä. Oi, meinaatko ottaa tuplana polkeen? Ei. Sappe meni tonne tulirekeen ja sit me käydään tossa pikajunassa sen jälkeen. Tää on siitä kiva, että nyt kun kello on näin paljon, niin täällä ei oo kauheesti jonoja. Eikö sulla Sappe niinku yhtään jalat kipeet? Ei. Ei yhtään? Siis mun jalat tekee kuolemaa legit, mä vannon. Mulla on lentä! Sabina sanoi äsken, kun tää ei mene kiinni, niin Sabina sanoi äsken, ei jumskulauta. Tähän tulla lentää pois. No ei tulla, höpönässu. Mä pidän susta huolen. Sabina meni tonne lohikärmeeseen. Mä jonotan tässä meidän puolesta sillä välin tänne motelliin. Mä en olekaan sitä koskaan käynyt täällä. Niin kiva päästä näkemään. Toi oli niin pelottavaa, siis oikeesti mä kuolen. Toi motelli oikeasti oli siis yllättävän pelottava. Kommentoikaa tuohon alas, jos te olette käynyt siinä, mikä oli teidän mielipide. Siis vaikka ties sen meiningin, siellä ei saa siis kuvata ollenkaan, niin kyllä silti sieltä tuli semmosia yllättäviä. Mennään seuraavaan laitteeseen vielä, kuule, kun vanhan ihmisen jalat kantaa. Täällä ollaan niin poikki jo, että huhkuu. Mä haluan mennä tohon. Ollaan niin lähellä sulkemisaikaa, että me käveltiin vaan tänne sisään. Kyllä täällä vielä muutama huvittelija on. Tästä sä tykkäsit, eks niin? Tää oli kiva. Ja uudestaan sama rata, mikäs siinä? Siis mä selitin äsken ummet ja lammet ja tää kamera ei edes ollut päällä, mutta mä olin sanomassa, että tää... Mikä sä nyt olit? Sabina, sori! Anteeksi! Olen vähän väsynyt, niin haluan nyt käydä tuossa kaupassa. Katselemassa, mitä kaikkea siellä on. Ja sit me kerätään ehkä just ennen kello 12 käymään meidän alakauppassa, jos me haetaan vielä jotain leffan kanssa. Ja joo, en ajatellut ihan, että näin kauan haluat olla tällä lintsillä. Siis mun jalat on niin puhki, että sä et edes ymmärrä. Mä tarvin jalkahuidon tän videon jälkeen. Ja sit vielä ennen kotilähtöä testissä boba. Oliko hyvä? Sabina otti ton siis kevyt maidolla, siis otti makusiirapiksi omenan ja... Ei kun noi pallerot oli omenoita, ja sit sä otit makusiirapiksi mansikan. Maistuu oudolta. Sabina haluaa vielä muistoksi tältä reissulta itsellensä ihanan Linnanmäki-nallen. Tämä, ja sit mennään kassalle, koska mulla on kamerasta akku loppu ja mulla on kohta kännykästäkin akku loppu. Mun pitää saada tilattua meille vielä taksi, koska mä en halua kävellä tähän aikaa kotiin, okei? Okay? Sä oot tuhlannut kaikki mun akut joka puolelta. Jaloista, kamerasta sekä kännykästä. Sellaisia vielä. Näytäs. Miksi niin se voi olla 20? Kyllä se näissä on 20. Se on 16! No sä voit ottaa molempia yksi. Oikeasti. Juu. Moi! Tulihan se väsy sieltä. Ai et jaksa kävellä enää? Eikö sä just äsken sanonut, että sun jalko ei satu ollenkaan? No se oli niin se, se on kiva, mutta tää on kiva. Ai jaha, okei, okay, kiva. Leija, onks säkin ihan poikki tästä päivästä? Onks sullakin ollut paljon hommia? Joo, on ollut paljon hommia, joo. Me vaan lössähettiin tähän sohvalle, mulla on ihan poikki. Me oltiin eilen niin väsyneitä, että me lähdettiin kuvata kokonaan teille lopetus. Mentiin yli suoraan nukkumaan. Mitäs tykkäsit eilisestä päivästä? Kivaa. Joo, munkin mielestä oli ihan superhauskaa. Ottakaa hei Sabinan IG-tili haltuun. Mä olen tässä vielä kertaalleen tähän. Ja laittakaa peukut pystyyn, jos tykkäsit tästä videosta, niin tiedetään, että kuvataan teille sitten lisää. Moi!